Tappivirina. Ai nää siis nää on paljon nää on haluttujampia kuin koskaan. Eli nyt ne easy. Mä myin silloin ite oman tappivirin 700 tonnia, mä sain kyllä hyvät rahat. Niin kun tää laatikko tekee tähän niinku tästä ihan eri auto. Se on vaan 180 tonnia, niin Ja Italiinkin saa nykyään laatikko. Mitä nää maksaa tappivirinä? Ihan niinku kaikki se laatikko. Mikä on hinta? Nyt joku mulla lagaa tai sitten tulee häkettiä. Вдвое больше, чем вчера. Всех этих ублюдков, что базарят за глаза. Еще вдвое ближе этот день, когда будет вывозить за свой базар каждый дружба лишь зависть. Бит гнит на именитых, тех, кто тут остались. Я в поисках новых звуков, мой гений должен быть мука. Что не день, то прошлый кент мой окажется просто сука. Vitun feikki hasis oikeesti. В тайге валить, в лес таки набит, место всяких гнит. Еще сколько там лохов лимит, столько сколько я вынесу. No ei se helli, ei siellä hellillä ei olla sitten. Se helli on tommonen, ettei sinne mennä. Ei se. Onko se vielä tässä kohtaa vielä muutettu diskoa? Ihan vaan varmuudella vielä. Okei, hyvä hasis, hyvä hasis. Mä menen vaikka Freedomille seuraavaksi. Katsotaan eka minkä tyyppinen tää on, Täällä vissiin niinku... Täällä me laitetaan, me kuitenkin tärätään täällä kuitenkin Amarillo housut jalkaan, totta kai. Amarillo housut jalkaan. Ei niinku lähetä pelleilemään, vaan se on suoraan Amarillo housut jalkaan. Ei niinku kysellä, ei kysellä niinku mitään. Hasis! Sä haluat nyt vissiin Freedomilla oikeesti. Siis Hasis ei... Akeli Hasis oikeesti. Sitten pituus semmonen 179. No niin! Nyt toimii. Täällä on kyllä aloitusraha kunnossa. Niin mä tykkään kyllä niin, että 150 tonnia heti alkuun. Nyt mennään vaan mun hahmoon, mutta nyt mennään sillä ihan niinku sokkona. Saa nähdä mitä täällä tulee. Oho, tulihan se näkymään sieltä. Come on! Come on! Täällä on kaikki herkut. Täällä on kaikki herkut. Freedom RP? Are you kidding me? Freedom RP? Are you kidding me? Freedom... Mikä Gucci pöksyt on laitettu? Tää on nyt vittu, täällä on niinku... Tää on vittu ihan hirveetä porukka. Jos Hasis ja ne on jotakin... Ei oo, elikkä tää on nyt joku lähtee haastaa Hasista ja näitä niinku tälleen. Tästä tulee niinku pieni sota oikeesti niinku. Tää on nyt tämä... Miettikää oikeesti koodaa. Kyllä tää niinku vaatii, tää peli vaatii semmoista pientä koodaa. Tää vaan. Rip Hardline oikeesti. Vittu jos mä tiedän kuka tää nyt tulee. Jos tulee paketteja, tiedän. Niin tiedän. Eikö näillä oo mitään anti-cheattejä näillä servuilla? Korttikielto tuli. Vaaditaan vähintään 1.50. No minulla on sellainen versio.
Onhan tässä Kona VS striimattu jo monta tuntia jo striimattu. Сколько дней была убита, если посчитать, то там целая палитра. Сколько кэша и пени, сколько хайпа и премий. Сколько я вывезу, а я, поверь, много вывезу. Еще один день, чтобы выжить. Еще один день, чтобы мне... Ei vittu, täällä on mä näytän hökäleitä. Täällä on, onks täällä tää ongelma, että näyttää hökäleitä? Vittu, ei oo, mä en muista pitkään aikaa, että missään servulla on ollut tätä ongelmaa. Tästä vaan mulla on mukavaa. Oikeesti halus käyttää 100k pistetä tohon noin. Toi on kyllä kova, jos tohon käyttää 100k pisteitä oikeesti. Kyllä se on niinku sitten ansaitusti, kyllä laitetaan kyllä päälle sitten, jos oikeesti käyttää 100k pisteitä tuohon. Gangsta shitti! Ei vittu tääkin. Mä en vittu, nyt se vittu lähti oikeesti. Mä en enää luota kenenkään. Mä en luota enää feikki Jesukseen. Mä en luota enää kenenkään. Mä en luota enää kenenkään. Mä en luota enää kenenkään. Mä en enää niinku... No trust anyone. Mä en enää luota vittu enää. En vittu enää luota niinku enää yhteenkään tommoseen, kuka tulee tänne. Ei mä en enää vittu luota enää niihin. Mä en enää luota. Se on nyt niinku se on nyt sitten sillä tavalla, että mä en enää usko enää yhtään kenenkään. Vai vittu. Vai vittu. Vai vittu. Kyllä se on sillä tavalla, että mä en enää vittu nyt, siis nyt lähti vittu oikeesti. Knox sano, eiks me, no niin, se oli tää vittu ei saatana. Ei saatana. Ei suhu, ei voi luo nyt. Nyt lähtee feikki. Mikä sen nimi oli? Feikki Asis vittu. Siltä lähtee vipit pois ja vittu ei auta vittu. Knox kusi tän homma. Mä luulen, että meillä oli hyvä fiilis päällä. Mä luulen, että pelin puolesta oikeesti. Näillä on joku vitun gängi oikeesti. Näillä on joku vitunmoinen jengi. Mä en tiedä, ketä tähän jengiin kuuluu. Tää on joku jengi tää on. Joku dossausjengi vittu. Nää äijät pistää pakettia tulemaan oikeesti vittu. Nää ei pelleile vittu.